Heippa kaikille, se on heippa kaikille, se on Eetu Fintees ja Joppe eli Joonas täällä, terve! Me pelataan nyt jalkkista. Tuolla on meidän maali. Ja tää ei oo tää on mun kaverin koti Joonaksen. Nyt alkaa. Siis. Ja Eetu alkaa potkia nyt. Niin, ootapa pikku hetki. Joonas potkii. Siis mä potkin nyt eka. No niin. Lähti hevon kuuseen. Vedä. Oi. Oi, mikä maali! Nyt jonkku tulee käymään täällä äkkiä. Go! Potkaise. Nyt minä potkin. Pallo. Tässä pitää sitten ootella. Hei, ota. Eli mä oon nyt kuvaamassa. Mä otin pois tämän yläriman. Vähän huono laatu, kun aurinko paistaa. Meni tuonne tolppahan, jos Eetu justiin seisoo. Laittakaa kommentteihin, jos te osaatte ton kunnon. Laittakaa kommentteihin tuonne alas, jos tykkäsitte videosta, ja laittakaa monia kommentteja. Tilakkaa kanava.